Tervehdys, sanon muuten suurleuka täällä ja tämmönen sikariharrastukseen liittyvä video. Moni on kysellyt, että paljon niitä sikareita on ja näytä vähän sit humiduuria. Tee semmonen humiduurin esittelyvideo. Minusta se on kuulostanut taas pitkästä aikaa ehkä vähän oudolle, koska se on vaan kaappi, mistä me niitä pölleikä on hakemassa, kun sitten blaadailen tuolla. Mutta toisaalta ehkä se sitten on kiinnostava ajatus. Ja me olen nyt juuri tällä hetkellä täällä. Miksi tätä nyt sitten voisi sanoa? Kai tämä on takkahuone, kun tuossa on takka. Ja sitä ei ole tietysti nyt ihan hirveästi kesällä tarvinnut onneksi käyttää. Ja täällä on vähän jotain tyhjiä sikarijuttuja. Siinä on kuitenkin humidori. Ja jos se nyt kerti jotakuta kiinnostaa, niin tehdään nyt tämmöinen sikarikaappivideo. Ja en itse asiassa tiedä, mulla ei ole mitään hajua paljon, siellä on pöllejä. Tässä on mun, samalla tää mun toimistonurkkaus, niin sanotusti, että ai vitsi, mikä keli muuten on pihalla. Siellä on 29 lämmit, voi olla, että aurinko vähän paistaa, kyllä tää on mittari. Täällä on juuri paraikaa on himon sytytys Tneipa-testi menossa. Tänään on siis, mikä nyt on 14.8, niin tääkin video on kuvattu toukokuun puolivälissä joskus silloin. Tää Tneipa-testi, että tää on välillä vähän hidasta tää homma. Siinä on viinakaappi. Mut siinäpä on se sikaarikaappi, niin katsotaan. Kun ei ole mitään hajua paljon, siellä on pötköä, niin piru viekköä, käydään vähän läpi ja lasketaan. Nythän tää on siinä kunnossa, missä se yleensä tuppaa olemaan, eli aika tämmönen, mitä nyt sanois, vähän sekaisin. Ja joskus muista jollain videolla oli näky, että tämähän on niinku suhteellisen tämmönen, että hyvähän se on esitellä niitä tyhjiä laatikoita siinä etureunassa. Takana ei ole mitään ja näissä laatikoissa ei ole mitään. Mitä hittoa teen? Tarvii kilpailla kenenkään kanssa sikaareiden määrällä tai muullakaan. Mutta ei nämä nyt ehkä ihan tyhjiä ole ja takaan on tosiaan vähän tilaa. Mutta on sielläkin tavaraa. Se on vaan se, kun ne on tässä eessä, niin sieltä on vähän helpompi ottaa. Onkohan San Lotanon laatikossa mitään? Se alkaa olla vajaa jo sekin. Onneen se jotain kuitenkin, ettei ne nyt aivan tyhjänpäiväsi ole. Tuolla on harvinaista tavaraa. Siellä on vielä MSG ja Robusto ja muutama. Ja Kaupilonia löytyy sieltä. Mutta tuolta noin, eihän siinä mitään, niin käydään vähän läpi. Tää nyt menee silleen, että näitä tulee tästä. Lähinnä tässä etureunassa on niitä, mitä tulee polteutua sitten enemmälti. Tässä on semmonen vähän muka ehkä hienompien kuubalaisten rasia. Vähinnekin tietysti alkaa käymään. Siellä on jopa päässyt Jose El Piedran Petit, joku Caballeros vai mikä pallinaama se oli, mutta siellä niitä joitakin on kuitenkin. Minä nyt lasken nää ja pistän tämän jonkunnäköisen ojoon. Täällä on myös toinen humidori, se on tää pieni Adoriinin tämmönen pöytämalli. Siellä ei ole hirveästi mitään. Se on joskus talvella ollut vähän kuivan puoleinen, siellä on näitä Poveda-pussukoita. Se on aika hyvin. Nyt on itse asiassa jopa vähän noussut turhaankin paljon. Meitä olisi vasta laitoin näitä. Otetaan nyt ainakin noin pois tuolta. Täällä on ihan ok setti. Siinä on muun muassa vielä näitä Suomi 100 pöllejä. No, miten nyt jää väliin koko ajan? Täälläkin on Poveda ainakin riittää. Ne ei ole suorassa kosketuksessa sikaareihin, kun nämä on tämmöisissä muoveissa. Mut niin, ja se ai vitsi, Vasco da Gama. Siinä on kyllä sellainen sikari, että oksat pois yhden saakeli. Täällä on vähän tämmöstä, voisiko sanoa, ihan ok settiä, mutta sitten myös pikkasen tämmöstä sivuosumaa. Eipä siinä mitään. Kahtellaan. Sen verran etenin laskennut. Tuolla on 58 pökälettä. Ja tässä on 60, mitäs siinä oli, 67 pölliä on tässä hyllyllä. Tätä hyllyä en ole laskenut vielä, mutta se on nyt tyhjennetty. Eli kaikki toi, koko tää satsi on ollut tuossa ylähyllyllä. Ja täällähän on ihan mielenkiintoista settiä, jos nyt silleen nopeasti käy läpi. Siinä on ihan iskemätön boksi St. Louis Reita. Tää on Espanjan Tesoros, kunhan tää oli tää malli. Joo, ne on ihan pirun hyviä. Heinäkuussa tänä vuonna testasinkin yhden Rey del Mundon. Tää oli Petit Robusto ja pirun hyvä niin ikään Espanjan malli. Sitten siellä partakättä, partakas laatikosta löytyy. Tää on Lusitanian boksi ja muutama niitä on vielä jäljellä kai. Täällä on muitakin partakaseita. Tätä ei muista, tää on vähän rikkoutunut, mutta tää on joku aivan pirun vanha. Pitäisi selvittää se vielä joskus. Siinä on vähän Kuubasta tuotuja E2, ei kun mitä B2 siinä oli. Siinä on joku vanhempi Lusitania ja tuolla on tämän boksin omat Lusitaniat. Niitä on vielä muutama siellä jäljellä. Et ihan
ihan suht hyvää settiä sikäli. Ja sitten täältä löytyy yksi hieno, tämäkin on joskus jossain näkynyt, perus Rafael Gonzalesin Petit Coronasta. Ei mikään sellainen tajunnanräjäyttävän hyvä sikari. Näitä on onneksi vielä muutama jäljellä. Tuo Alaritsi on kokonaan täysi, tässä on sitten 5. Mutta se mikä tässä on se erityinen puoli on se, että se on 2006 vuodelta. Se on ihan hyvin sanonut ikää. Ja sitten täällä on myös yksi hyvä. Tossa on muuten joo, Edissio Limitada 2011. Nämä on nyt jo yli 10 vuotta vanhoja pieniä näitä Hoide Monterey, näitä pikku short pyramideseita. Tää on ihan suhteellisen hyvä boksi, mutta en ole vielä maistanut. Täällä on kaiken näköistä lappusta. Tämä on Kanarialta ostin Ilkorte Inglesin sikarikaupasta. Ja 92 euroa oli vuonna 16. Tämä ei ollut mun mielestä mikään paha hintainen. Ja tänä päivänä niin näitä ei varmaan enää ihan hirveästi löydy mistään. Ja sitten yksi kuubalaisten pikkusikarien parhaimmista, no siis ihan oikea sikari, mutta vähän pienemmästä päästä, niin Partecas Shorts. Täys iskemätön boksi 14 vuodelta. Se on saanut hyvin ikää. Se on ihan täysin iskemätön. Ei voi tietää, mitä siellä on sisällä, kun kuubalaiset sinetitkin on vielä ihan ehjät. Että se on aika harvinaista. Yleensä sikariliikkeet avaa nämä ja tarkistaa, mitä löytyy. Siinä on ihan ehtaa tavaraa. Täällä on vähän suurempi rasia myöskin. Tämä on kuobaa ja siellä on pari Partecas sikaaria ja muutama kuoban näitä suurempia. Tämäkin oli täys, kun se tuli mulle, että on niitä joskus maisteltu. Mutta minä lasken nämä tästä nyt pois. No itse asiassa tähän väliin, että vähän parempien kuubalaisten laatikkoon, niin täältähän löytyy myös aika hyvää settiä. Hoide Monterey sikari 2007 vuodelta. Partecashan ja haadossa on myös 2007 vuodelta. Cohiba Maduro Vitosta. Pehike. Pehike on muuten pirun viikon kutistunut. Siinä on alkanut pyölähtää irti. Mulla oli koko boksi näiden laatikko silloin, kun nämä tuli, niin aitoja ne kyllä oli sen boksin koodin mukaan. Ja 2010 Partecasin D-sarjan Especial. Kanarial 10 euroa kappale vuonna 2013. Ja 3 ostin näitä sieltä ja 2 on jo bladannut. Toi on säästynyt. Vähän isompaa settiä. Linea, Linea 1935 Maltes Monte Cristo. On muuten pirun hyvä ja aika tyyris sikaari. Partecasin numero 1 2017. Se on kovaa tavaraa se. Ja onhan tässä kaikenlaista hienoa. Siinä on mahtava Magnum 56 Upmanilta 15 vuodelta. Ja siinä on 14 vuoden Bolivar. Olikohan tämä se superkorona vai mikä hitto oli, mutta hyviä kuitenkin ovat. Siinäpä olisi nyt ylähylly paikallaan. Siellä oli joku 300 pölliä, ehkä 3,5. Keskihylly olisi tyhjä ja tämän verran löytyy tavaraa. Ihan tälle erityismainintana voisi nostaa muutama esille. Plasencia Koseka 146. Löytyy ihan sattumalta Tallinnasta. Siellä on nyt vähän muutakin tavaraa, mutta siinä on kyllä sitten järkyttävän hyvää tavaraa. Tämä oli aika arvokas, olisiko ollut 9,5 näkyvällä vai joo. Sieltä kyllä testivideon tuosta tehdä. Niitä on nyt tuossa se, onko siinä nyt 6 vai? Joo, 6 siinä on niitä. Ja sitten on totta kai Camachojen laatikko. Siellä on hyvää settiä. Vegafina. Siinä on muuten avaamaton Camachon. Ei vitsi, onkohan mie ryökälle mennyt sieltä ottamaan. Camachon, olehan mie näitä poltellut, juu. No, siinä on kuitenkin Camachon Corojo. Se on vahva, hyvä pökäle. No, siinä on iskemätön Camachon Criollo. Ja tätä ei ole avattu laisinkaan. Tää on aika harvinaistettiin nyt tänä päivänä, koska näitä ei kai enää valmisteta. Siinä on sitten vähän vanhempaa Camachoa. Näitä on tuossa Haaklongessa ollut taas hyvin saatavilla. Sielläkin on muutama Corojoa tuossa vanhemmalla blendillä. Ihan ok. Siellä on myös yksi Criollo ja muutama uudempi näitä nicaraguita. Ihan ok. Sitten halpaa kakkaidon Thomas Robustoja ei kyllä kannata kenellekään suositella noita, mutta kyllä niitä nyt voi poltella joskus. Oli vaan V-sarjan tupla Robustoa. Alkaa olla tyhjä niistä, mutta sitten paljon kaikkea muuta. Eipä siinä sen kummempaa, minä lasken nää tästä. Keskihylly on paikalla, siellä oli noin 300 pölliä ja alahylly, alempaa hyllyä, päällimmäisempi alahylly on tyhjennetty pöydälle ja täällähän on ihan asiallista settiä. Ai ai, Kraken Lunaticosta, siinä on kyllä siinä on tyly pölliä, ne on valtavia. Ja katsokaapa ja ihmetelkääpä. Enhän minä edes meinannut muistaa, täällähän on Magnum 5 nelosia vielä 9 kappaletta.
Ne on kyllä upeita sikaareja. Siellä on vähän partakättä ja olisiko D4, 6 ja 5kin täällä muutama. Tää on se säppi. Voi vitsi, kun tää on tyhjä melkein. Mä rekentän. Tää on jotain pientä settiä. Numero 4, nää on jotain koronakokoisia. Näitä kun jostain löytyisi. Kanarjallehan se on kai mentävä löytämään näitä. Siellä on vissiin 1 tai 2 jäljellä. Ne on hyviä connectikköllejä ja halpoja. Pari euroa chipale. Vähän lisää Olivan VM-stä sarjaa. Siellä on niitä muutama tähellä. Täällä on se toinen boksi meni tossa. Siellä on nyt täynnä kaikkea se sekalaista settiä. Ihan jees. Kaon vieläkin on tätä Gold Maduro robustona. Niin ihan täys paali siinä. Se on näillä leveysosteilla ilmeisesti ja ihan ei joka päiväinen näky. Ja tää on vielä aika pirun vanha tää boksi. Tää on jo mulla ollut 2015 vuoden lopulta. Siellä on sitten tommoista sekalaista vähän nubbia ja Olivan melaanista V-sarjasta. Ne on kyllä hyviä. Alkaa nääkin käymään vähin. Onkohan siellä enää 3-4 sikaria, kun tuolla on yksi. Nääkin voisi kyllä mättää vaikka tuonne laatikkoon. Taidanpa tehdäkin niin. Le Vigeux-laatikko. Mitäs siellä on? Siellä on jotain ihan käsittämätöntä sekalaista settiä. Onhan tässä, mutta miepäs lasken nämä. Mikäs Olivan boksi? Siellä mitään. No ei, mikähän tääkin. Tyhjä pahvilaatikko. Toinen tyhjä pahvi. Siellä on jopa yksi. Mikähän tän idea nyt on? En mä nyt kyllä tollasta ruveta säilymään humidoris ollenkaan. Mut joo, mä katson. Ei vitsi, täällähän on muuten... Nyt löytyikin aika tiukkaa settiä. Tää on tätä Gran Habanoa. Täällä on kyllä näköjään vähän muutakin. Olikohan täällä ne oikeat Gran Habanot? Nää on kyllä pirun jämäkkiä sikaret. Siellä on vähän jenkkipölliä ja tuolla pohjalla on noita Gran Habanoita. Nää on ihan sairaan hyviä ja on kyllä hankala löytää tänne mistään. Yhden harrastajan kautta sain nämä ja ne on Amerikasta tullut, mutta se on semmoista 11 vuodelta ja oliks tää vielä vanhempi? Täällä oli joku 0,08 jo. Näitä on siis molempia, mutta ne on vissiin tässä päällimmäisessä laatikossa kaikki. Joo, kävin tätä laatikkoa vielä tässä läpi vähän tarkemmin. Siinä on hieno tämmönen Casa de Torres. Jos ei halua pelkkää sikaria polttaa eikä koko ajan vaan piippua, niin tässä on tämmönen piippusikari. En tiedä milloin tämänkin raskii polttaa, se on aika jänskän näköinen, tosi upea. Täällä on kaiken näköistä, mikähän tääkin oli, Perdomoa. Nää on upeat nää jenkkipöllit ja siinä on Carlos Toranio. Tällaista polttelin tuossa yksi päivä, ei tätä samaa mallia, mutta jotain toisenlaista mallia. Kyllähän näitä on kertynyt, näitä kaiken näköisiä ihmeellisiäkin pöllejä. Laitetaan ne sinne ja... Eipä tässä nyt silleen, tää on kyllä oikeastaan ihan asiallinen mun mielestä tää partakas homma. Harmi, että näitäkään ei oikein löydy enää mistään. Ei täällä edes ollut partakas. Tuolla on ne sikareita. Tai siis oli siinäkin sikareita, mutta partakäsi. Täällä on kyllä ihan ok setti. Siinä on vähän Maduro ykköstä. Näitäkin oli joskus täys laatikko, melkein 2 taisi puuttua siitä täydestä. Ja nyt on jopa 3. Ja kyllä ne vaan loppuu. Ei näitä oikein. Laatu on laskenut. Ja... Mitähän mulla oli täällä? Olivan O-laatikko. Nämä on hauskoja aina, kun ei sen yhtään tiedä, mitä kaikkea näissä on. Mutta... Siinä on vähän vanhempaa saanut Lotanon ovaalia. Ja... Olisiko 2016, niin tämä ei liity tähän sikariin, vaan tämä oli kuulemma joku semmoinen homma, että kauppias laittoi tuollaisen, milloin se on niille tullut. Niin... No, en tiedä. Joku voi korjata, jos osaa. V. Melania, siellä on kova pölli ja siinä on mahtava, toi oli hyvä Royal Danish Duke robusto, niitäkään ei ole tehty enää aikoihin. Hyvät sigarimerkitkin välillä sitten loppuu, mutta onhan tässä vaihtoehto, Davidoffin mahtava Puro d'Oro ja tää oli joku robusto, en muista mikä sen nimi olisi ollut, Magnificent, sehän muuten onkin, koska se lukee tuossa Magnificos, joo. Semmosta, mutta minä jatkan tätä hommaa tässä. Tämmöstäkin harvinaisuutta löytyy vielä muutama kappale. Tämä on Grande Piano, kuubalaista
tupakkaa aivan täysin, mutta Suomessa kääritty. Rauti on sen kääräsy. Ja tästä ei nyt hirveän monta vuotta ole, kun näiden valmistus sitten loppuu. Oliko se Paraisilla se tehdas? Niin siinä näitä ei enää löydy oikeastaan mistään. Että kyllähän ne vähät, mitä on ollut, niin on myyty pois. Mutta siellä on muutama tuolla laatikon pohjalla tuolla yksi näkyvä. Sellaista herkkua. Alahylly olisi nyt järjestyksessä. Siellä oli vähän vähemmän, ei ollut kuin joku reilu 180 pölliä, mutta toisaalta siihen on tilaa, jos tekee hankintoja. Tämä alimmainen hylly onkin sitten melkoinen tuota. Joku ihminen lahjoitti mulle tämän noin aidon väärennetyn Kohiba Robuston kehu, että se on feikki, mutta hyvän makunen, niin se pitäisi joskus muistaa testata. Meksikolaista Don Fernando. Se on niin karun näköinen sikari, että voi Jeesus sentään. Jostain syystä on vähän jäänyt nyt maistelematta, mutta voihan se yllättää. Täällä on myös sitten jotain ihan käsittämätön Toskaano ja melkein tyhjä. Siellä on yksi jotain. Mitäs Don? Ja tääkin oli joku Torremolinoksesta 2016. Niin Don Antonio. Joo, varmaan hurjia. Aito Guantanamera. Jotenkin tämän alahyllyn läpikäyminen on ahdistava kokemus. Täällä mennään ihan aitoa skeidaa. Totta kai tännekin on mahtunut jotain hyviä. Täällä on pari laatikkoa Kanarian settiä. Itse asiassa niin täällähän löytyy vielä kolmas. Aika iso semmonen. Nämä oli kyllä hyviä, nämä Regentan individuaalissikarit. Nämä oli kyllä ihan mielettömiä konnektikuteja. Ja tää koko rasia oli vähän 60 siellä. Niitä ei ole montaa enää jäljellä, kolme tarkalleen sanottuna. Siinä oli kans jotain, mikähän tää on. 500 €, aika pieni rahoja. Mut joo, täällä on tämmöstä settiä Kanarian. Voi että, Kanarian parhaimmista. Tää mie muistan hyvin, tää oli 2013 silloin talvella kun käytiin, niin bokseset sikarsliiket oli silloin, nyt sekin on jo poistunut, niin sääjä kääri mulle tämmösen. En tiedä miksi, mutta on se hienon näköinen. Aivan upeata El Cityon paneteelasta. Tämäkin oli aika kallis joskus aikanaan, mutta nyt sekin merkki on lopetettu. Kanarian parhaimmista, ihan täys puro lopalmalta. Onneksi on muutama vielä jäljellä. Se olisi nyt siinä se projekti. Pari tyhjää puulaatikkoa nyt jäi ja vielä olisi varaa tiivistää. Siellä ei nimittäin kuin paljon ole sikareita ja pari näitä pahvibokseja. Näissähän ei yhteensä ollut vissiin 10 sikareita, jotain sitä luokkaa. Katsotaan hei tähän sitten loppuun vielä vähän humidoiden kostuttamisesta ja hoitamisesta muutama seikka. Mutta nyt se maaginen lukumäärä, nyt nämä on laskettu. Nämä on nyt laskettu jo ikinen, paitsi täällä on tietysti on näitä jotain pikkusikareita. Oho, sehän lähti Toskaanoja siellä. Ja mutta täällä on tämmöistä ihan selvään pikkusikarisarjaan luettavaa tavaraa, niin ne ei ole laskettu, vaan ihan aidot oikeat sikaarit. Tähän väliin muuten tämmöinen, siinä on, en tiedä kuin vanha tämä on, mutta sanoisin, että vanha minä olen tämän 2016 saanut ja se on siitä ajasta lähtien ollut täällä humiduorissa, eli se on ainakin kosteita, tuskin siinä on makua tullut, niin tätä voisi joskus maistaa. Polttotupakkaa ja se on leikattua sikaritupakkia, niin se olisi mielenkiintoinen kokea joskus ehkä. Mutta täältä löytyy hienosti on laskettu kaikki, niin tuossa se lukema nyt näkyy. 1340 tasan, eli 1339 on oikea lukumäärä tänä iltana, koska aion mennä tästä hyvästä jonkun pöllin laadaamaan. Mut katsotaan sitä kostutushommaa. Tämmönen iso viinikaappihan on humidori-aihiona suorastaan mitä parhain. Se on tiivis, mut se ei oo umpio. Se ei nyt tietysti näy, olisi ehkä kantsinut kattoo. No ei itse asiassa, se ei se näy, kun siellä on tommonen peltiseinämä takaa, mutta siellä on semmonen ilmaventtiili, jossa on suodatin, eli se laskee kyllä ilmaa hitaasti läpi. Ja sitten moni mielipiteitä on, että mikä nyt on oikea kostutin ja mikä ei ole. Monet luottaa pelkkiin poverapusseihin. Mulla on näitä poverapusseja, niitä on paljon, niitä on kertynyt sinne. Täällä ylähyllyllä ne on lähinnä sitä varten, että ne siellä pysyy kunnossa. Jos pääsee kuivumaan, niin laitan tuonne kostuttimen päälle ja tuosta tietysti näkee mahtava Ikean mittari. Se on nyt vähän laskenut, kun on ovi ollut pitkään auki, niin nämä poverat kyllä hoitaa tätä humidorikostutusta, mutta sen lisäksi myös pysyvät itse kunnossa. Ne on kuitenkin täällä sen verran iso kaappi, että se ei pelkällä poveralla oikein elä, niin mulla on siihen ratkaisu, joka näkyykin tuolla. Mulla on tämmösiä muovirasioita ilman kantta ja siellä on oasis sientä ja niitä on kolme. Tässä on nyt yksi esimerkkinä. Tuolla se ei nyt tietystikään näy, olisi voinut ehkä vilkaista vai saadaankohan sitä näkyville.
Tuolla on yksi, jonka muuten äsken just kostutin. Se on viimeksi kostuteltu varmaan joskus tammikuussa ehkä tai joulukuussa. Tuolla on sitten yksi ja tuossa on toi, mikä on irrallaan pöydällä, sen paikka on tuolla. Ja tärkeämpihän se onkin nimenomaan, että se kosteus on tuolla ylhäällä, koska kostutin on ylhäällä, koska se sitten pakkaa valumaan alaspäin. Ja monet sanoo, että oasisieni on huonoin mahdollinen, elkää sitä käyttäkö, kun se homehtuu nopeasti ja menee pilalle. No tämmönen harkko maksaa Prismas 2-3 euroa. Ainakin silloin kun mieltä nostanut, en tiedä paljon se nyt maksaa, mutta se on ihan ok tavaraa. Ei ole homeessa, eihän näy. Ei laissinkaan. Ja yksi syy voi olla se, että me olen laittanut tätä propyleeniglykolia sinne aina silloin tällöin. Suunnilleen se olisi suurin 50 ja 50. Ja tossa on sitten se perusvesi, akkuvettä. Näillä on pärjäillyt. Mulla on ollut tollasia puisia pieniä pöytähumidooreja käytössä. Noissa on pikkusikareita sisällä, mutta ne ei ole kostutettu pitkään aikaa. Mutta täällä kaapissa, vaikka siellä on niitä Poveda-pussukoita ollut, tai on muutamia, niin tuolla takanahan on tommonen kunnollinen, tommonen isompi kostutin, niin miten sellaista sitten kostutetaan, siinä on ihan hyvä kysymys, koska eihän tällainen ensinnäkään ei mahu tonne, se on liian iso siellä. Tänne on helppo tuosta lorauttaa. Ja näkin tein silleen, että nämä on ihan alkuperäiset 19 joulukuussa, kun tuon kaapin laitoin, niin näin hyvänä ne on pysynyt. Ihan silloin ensi alkuun laitoin puolet ja vettä puolet. Sen jälkeen on lisännyt pelkkää vettä, paitsi jossain välissä aina ihan pienen lorauksen, niin kyllä se pysyy hyvässä kunnossa. Mutta sitten jos näitä muumallisia kostuttimia kostuttelee, niin tuoltahan on turha lurauttaa sinne. Siinä on valmis vesi-PGC, jos tämä käy näihin suoraan, jos näitä käyttää. Nämä on nyt tätä kuivia. Joku on ehkä rikennyt herätyksestä tai jostain nojatuolin sammumisesta nähnyt tämän laitteen. Tämä on myös hyvä näihin pieniin kostuttimiin, kun lisää vettä. Ja tietysti tarkka annostelu näihinkin, mutta nämä toimii hyvin sen, kun lorauttaa vaan sinne. Ei se tarvitse sen kummempaa. Siellä on nyt kostuttimet paikallaan kaappion kondiksessa. Mikähän partakäsi siinäkin. Tämä on joku valmiiksi leikattu. Tämä on joku, tai siis minä olen joskus porannut sen tai leikannut varmaan. Ihan kivikova. Tämä oli varmaan joku sellainen, mikä ei vedä ollenkaan. Se on jäänyt siihen. Mutta siinä on kaappio nyt kunnossa. Joku ehkä saattaa ihmetellä, mistä näitä löytyy. Niin tämä on varmaan joku Tokmanni Motonetti puuilla vastaava. Siihen käy akkuvesi. Tämä on hyvä, kun raanavettä ei kannata laittaa. Siinä on kaikenlaisia mineraaleja ja pöpöjä ja bakteereja. Tämä on oikein toimiva ratkaisu. Sitten sanotaan, että ei kannata apteekista ostaa propyleeniglykolia, kun se on niin kallista. No, en tiedä. Täällä on vielä vähän jäljellä. Tämä maksoi varmaan parikymppiä, mutta se on ostettu 12. helmikuuta 2016, niin se, kyllä se nyt näköjään aika riittoisaa tavaraa on, että joku sanoi, että kannattaa nämä sähkötupakkihenkilöt, niillähän myy vähän kanistereita jossain. No ehkä kannattaisi, ehkä joskus minä sitäkin harkitsin, mutta tätä kuluu niin vähän ja eipä niitä silloin löytynyt, kun etsin. Jos joku haluaa vinkata, mistä tämmöisen saa, mutta toisaalta jos 6 vuotta kestää, niin ei siltä, tai tähän kestää varmaan 7-8 vuotta yhteensä, pärjää kyllä. Tää on joku ihan humidorin mukaan tullut jostain. Mie en tiedä, mistä tää on mulle tullut jonkun harrastajan kautta todennäköisesti. Näillä mennään, ja humidorien kostuttamiseen ja hoitamiseen, niin se on humidorista kiinni. Tämmönen siistin näköinen hieno puukaappi, puulaatikko, mikä vaan tämmönen, niin puu imee vettä, ja se on tosi altis reagoimaan huoneilman kosteuteen. Tää vaatii paljon hoitoa. Tätä saa kastella tai vaihtaa näitä poverapusseja. Jos ei joka kuukausi, niin miltei. Talvella ainakin kyllä tarvii joka kuukausi vilkasta. Tämmönen iso tiivis kaappi tai suhtiivis kaappi. Tää on kyllä todella huoleton. Noita täytyy täyttää harvoin. Minä olen tänä vuonna nyt 2 kertaa laittanut noihin yläkostuttimiin vettä. Varmaan joskus tammi-helmikuus ehkä. Ja nyt eilen viimeksi. Ei ne kuivia vielä ollut. Totta kai niissä ei nyt ollut vettä, mutta ne ei ollut vielä ihan täysin korppuuntunut. Ja tuonne alakostuttimeen tosiaan äsken laitoin jo viimeksi joskus silloin talvella, kun noita se alhaalla jo niin justiinsa, kun sinne se kosteus kuitenkin valuu. Ja kosteusmittareista. Toi on joskus kalibroitu suolatestillä. No, se nyt on sinne päin. Tääkin on varmaan joku Ikea-mittari jostain tullut. Sitten on näitä tällaisia. No, nää toimii tai ei toimi. No, magneetin takana on se reikä, mistä sit voi säädellä. No joo, maistuu. Ei kannata noihin kosteusmittareihin luottaa aivan sokeasti. Sitten on näitä tämmösiä oikeita sikarimittareita olevina. Hieno, kallis Angelo. No, tätä joskus kalibroin.
tuossa on 13.8.17, niin mittari kun näyttää 66, niin silloin se on oikeasti 70, ja sitähän ei voi säätää. Tässä on batteri loppu, ja loppujen lopuksi tämä rupesi näyttää muutenkin ihan mitä sattuu. Niin noi analogiset mittarit on sinne päin, ja se riittää mulle. Tärkein kosteusmittari on tässä. Ja toinen on tietysti nenä, kun ennen kuin sytyttää. Tämä voi tuntea, että se ei ole kuivan rapsakka. Ja kun tietää, että kaappi on hyvä ja siellä on vettä, että noissa kostuttimista tai kosteutta, niin sillä pärjää pitkällä. Eli ei kannata luottaa noihin ihan liikaa. Totta kai ne on hyvä varuste ja hyvin, hyvin suuntaan antavat, mutta tärkein on se tunnelma. Ja varsinkin jos on saanut uuden humidorin kuivasta ja varsinkin puisen vielä, niin sitähän sit ihmettelee, että mikä siellä on, kun ei kosteus nousee. Vettä lisää kostuttimia kaikkea, kas kummas on kohta homeessa. Eli maltti on valttia näissäkin hommissa. Totta kai tämmönen kaappi, mikä ei ime vettä niin, tai kosteutta nämä seinät, kun ne on muovia, niin se on ihan ok. Hyllyt on se, että ne imee kyllä kosteutta, mutta nehän on täällä ollut jo vuosia ja ne on toimivia. Ne on kosteita ja ne myöskin tasaa sitä kosteutta. Kaikissa näissä sikareissa ja laatikoissa on varastoitunut kosteutta, niin ei ole mitään ongelmaa pitää ove auki. Ja varmaan kerran pari kuussa saatan avatakin se. Joskus se voi olla vähän pitempää auki. Totta kai avaan silloinkin myös, kun on ottamassa sikaria, mutta siis ihan tuuletus mielessä, niin tekee kyllä ihan hyvää. Tämmönen video täältä humidorin katveesta. 1340 pökälettä löytyisi tällä hetkellä ja tänään varmaan yksi vähemmän. Jos tulee jotain kysyttävää humidoreista, sikareista, mistä vaan, niin katsellaan, kyselkää postussa, jos saa vaikka kommenttikentäsi katsella. Moro ja kiva, kun katselit tämän videon.